Morjes. Joskus kun tästä selvitään. Joo joo. Lähetään ryppäämään. Älä laita ovekin. Miksei? Miksei? Se on paska jätki. Tämä räkinä koko vitun vartin tässä. Se laattaa lennä. Nyt pitäis laittaa. Sorme kurkkuun, niin vittu niin lentää. Tässä laattaa. Hyi vittu piarasiks sä? No kyllä. No hyi vittuhan se tässä saakka. Sais vittu laatattua, jos vittu panna. Ei vittu sorme kurkkuun vaan, niin sit lähtee lentämään. Mä oon räkinä kun vartin. No ei, mut sormet kurkkuun vaan, että se on sellainen yökkäys koko ajan tulee, niin kyllä se tossa vaiheessa pärähtää ulos. Se on aina ikävä. Ei mut hei. Ai. Ei mut hei. Vähän vedetty tuota lipiä, kato.